Tämä on Studio Helsinki-tuotanto. Miehen pitää ikään kuin tietää, mitä nainen haluaa. Eli miehen täytyy automaattisesti, tietenkään näinhän se ei ole, oikea mies osaa lukea naista ja osaa tyydyttää naisen ilman, että täytyy kertoa. Onko siis tätä, se kuulostaa jotenkin ihan kahelelta. Niin. Ruututerapiassa me käsitellään TV-sarjojen ja leffojen ihmissuhteita sekä somessa trendaavia parisuhdeasioita meidän terapeuttien näkökulmasta. Meillä on Karon kanssa yhteinen vastaanotto nimeltään Uuden elämän värit täällä Helsingin Vallilassa. Mä oon Karoliina Kruuna, seksuaaliterapeutti ja terapeuttien kouluttaja. Ja mä oon Marika Rosenborg, seksuaaliterapeutti, eroasiantuntija ja tietokirjailija. Laita popparit mikroon ja hyppää seuraamme terapeutin sohvalle. Tänään jutellaan eka kertaa elokuvasta täällä ruututerapiassa. Me ollaan pukeuduttu meidän elokuvan väriin ja nyt varmaan joku nopea huomasi, että voisiko olla kyseessä Barbie-elokuva, joka muutama vuosi sitten tuli. Ja tämä jotenkin, sä ehdotit tätä, tämä innosti mua tosi paljon, mutta kun siitä oli sen verran aikaa, kun mä oon sen käynyt katsomassa tyttäreni kanssa, niin katsoin sen nyt eilen uudestaan sitten, että ajattelin, että vähän palaan niihin maisemiin ja mitä se nyt toisaalta herättää tässä kohtaa. Mutta ennen kuin aletaan puhumaan Barbie-elokuvasta ja sen teemoista enemmän, niin miten Barbie liittyy sun lapsuuteen tai nuoruuteen, tai liittyykö se? Se liittyy aika vähän. Mulla itsellä ei kauheasti ollut Barbeja. Mutta sitten kun mulla oli naapurissa mun hyvät ystävät, Mikko ja Mari, niin Marilla oli semmoinen tosi upea Barbie, just tämän värinen. Se on semmoinen auto, mikä siinä leffassakin oli, niin Marilla oli sellainen. Ja mä vein sitten aina mulla oli silloin tällaisia trolleja. Oli vähän erilainen lapsikin, niin mä kiikutin se. No niitä feikkoja, millä oli pitkä pörrönen tukka, sellainen ihana joku niin kuin tosi kirkkaan värinen. Niin sitten mä kiikutin ne mun trollit sinne, mutta siitä tuli kyllä sit vähän ongelmia, koska eihän ne Barbit olisi saanut sit niin trollit ja Barbit olisi niin keskenään voinut leikkiä, eikä trollit ollut oikein tervetulleita sinne Barbin autoon. Niin mä en muista enää, miten me ratkaistiin tämä. Ehkä se voi olla sitten, että trollit jäi sitten jonnekin nurkkaan ja mä leikin sitten Marin Barbeilla tai jotakin. Mutta joo, mulla ei itsellä ei. Tai ainakaan mä en muista, että mulla olisi kauheasti ollut Barbeja, vaan mä muistan enemmänkin nämä punkkaritrollit. Joo. Entäs sulla? Joo, siis mulla ei ole Barbie-lapsuutta tai nuoruutta, minkä ikäisenä niillä nyt sitten lapsenakaan niillä leikittiin. Että, mä koin sen jotenkin etäiseksi hahmoksi itselleni. Ja ehkä vähän stereotyyppiseksi niin leluksi ja ne ei vetänyt mua puolensa. Toisaalta mä koin ehkä ne myös kalliiksi leluiksi ja sitten niin kuin ehkä jotenkin valmiiksi jo en halunnut pyytää mitään semmoista, mikä olisi niin kuin hintavaa. Mutta noin niin kuin ideana, ilmiönä, historiansa tuotteena, niin tosi kiinnostava niin kuin lelu ja asia. Ja aina kun välillä näkee ihmisillä niiden vanhoja Barbeja, niin musta on ihana katsoa kaikkia niitä vaatteita ja kuulla ihmisten tarinoita, mitä sinne liittyy. Ja tämä elokuva nyt tietysti niin kuin kertoo paljon laajemmin, teemottaa paljon laajemmin siitä asiasta. Ja sitten hauska kuriositeetti oli se, että mitä huomasin eilen, että siellähän on Sex Educationin näyttelijäkartti. Laskin ainakin 3 tässä elokuvassa, mitä en ollut tajunnut aikaisemmin. Ja sekin ilahdutti. Mutta joo, nyt ehkä kiinnitin huomiota vähän eri asioihin kuin silloin ekalla kerralla. Toki mä menin silloin katsoa sitä leffaa aika kylmiltään sille, että mä en niin kuin tiennyt mitään muuta siitä, kuin että se oli hirvittävän niin kuin suuri menestys ollut. Ja se yllätti silloin sitten sisällöllään. Ja se, mitä sitten eilen, kun lähdin sen pariin, niin jotenkin vei mun huomioon, niin oli just nämä stereotypiat, ja minkälainen pitää olla niin kuin oikea mies ja oikea nainen, ja mikä on kaunista ja mikä on komeaa. Ja sen takia tuossa tänään, kun tultiin tänne, niin oli pakko napata tuolta meidän hyllystä tämä klassikkoteos, John Grayn, Miehet ovat Marsista, naiset Venuksesta, joka niin kuin heti tuli mieleen, joka oli semmoinen self-help-klassikko silloin joskus, kun mä olin nuori, ja nykyään kukaan ei kehtaa pitää tätä kirjahyllyssä. Meilläkin tämä taisi olla kyllä jossain tuolla vähän piilossa, mutta tämähän tämä on tässä niin kuin Barbie-elokuvassakin. Ja nyt jos niin kuin ajatellaan, että miten maailma niin kuin on muuttunut, niin onneksi
onneksi me nykyään niin kuin nähdään monimuotoisempana se, miten me voidaan ilmaista meidän sukupuolta ja myös se, että sukupuoli on enemmän kuin, niin kuin mies ja nainen. Tätähän nyt sitten elokuvan päähenkilöt myös sitten niin kuin tutkivat koko elokuvan ajan, että millaisena he itsensä kokevat ja sitten tietysti myös se, että minkälaista palautetta he saavat sen niin kuin tosimaailman kautta. Mutta miten sä näet työssäsi tämän, kuinka paljon ihmisillä tänä päivänä vielä on tämmöisiä niin kuin jotenkin sisäistettyjä oletuksia siitä, että mitä on olla oikea nainen tai mikä on olla oikea mies? Onko tämmöisiä, niin kuin, nyt ehkä mennään sinne heteronormatiivisen niin kuin näkökulman puolelle, mutta mitä sussa herättää? No tuossa mä kerran luin kirjaa, tuossa se on ollut meidän eteisessä toi kirja, ja mä laitoin kenkiä jalkaan ja sitten mä nappasin kirjan käteen ja vähän selailin sitä, ja mä muistan, että siellä oli sellainen kohta, niin kuin missä hän luki, että voiko, mitäs päin se nyt meni, Mars on niin kuin tämä mies, että voiko saako marssilaiset puhua tunteista? Eikä? Joo, kyllä, se lukee siellä ja siis, mutta ehdottomasti vastaus sun kysymykseen, että kyllä se edelleen näkyy. Suurin osa mun asiakkaista on semmoisia noin 4-50-vuotiaita, mun ikäisiä, meidän ikäisiä, ja näkyy ehdottomasti. Yksi semmoinen, mihin mä törmään tosi usein, on se, no se voi olla just tämä, että saako puhua tunteista. Toki voi koskea kaikkia sukupuolia, mutta erityisesti sellainen, että mielletään tosi usein sellaiseksi, että on niin kuin feminiinistä ja liian feminiinistä herkkyyttä, näyttää tunteita, itkee, puhua tunteista, olla tarvitseva, näyttää omia tarpeita. Että kyllä tosi monella miehellä on vielä jotenkin tosi iso lukko sen kanssa, että en mä voi itkeä. Että voiko mä mennä, että miehetkin kaipaa syliä tietenkin, voiko mä mennä syliin, voiko mä mennä lähelle. Että joo, näen kyllä ehdottomasti. Tulee mieleen tuosta se, kun aika usein juuri, pysytään tällä heteronormatiivisella puolella, niin kuulen sen, että miehet voi sanoa vastaanotolla, että kun on vaikka teemana tunteet tai tunteet tulee muusta syystä puheeksi, että en mä osaa puhua tunteesta, tai en mä oikein edes tunnista tunteita, tai en mä ole miettinyt, että mitä ne on, en mä tiedä, miltä musta tuntuu, niin mä usein annan silloin mahdollisuudeksi, että voisit sä puhua sun ajatuksista. Kerro meille sun ajatuksista, että kyllä ne tunteet tulee sitä myötä esille, koska et sä oikeastaan voit tuoda asioita esille ilman, että niihin ei liittyisi jonkunlaista tunnereaktioa. Niin. Niin, ja sitten ei se kuitenkaan se tunteiden tunnistaminen ja vaikka niiden ajatusten tunnistaminen ja sanottaminen, niin ei se ole sen ihmeellisempää kuin se, että välillä hetkeksi pysähtyisi. Sekin on meillä aika vaikeaa, että me pysähdytään, lopetetaan se, mitä me tehdään, lopetetaan häärääminen, laitetaan puhelin pois, pysähdytään hetkeksi ja kysytään, että hei, mitäs mä nyt ajattelen tai miltä musta tuntuu. Että sä kysyt itseltäsi sen. Ja onhan se, vaikka jos miettii nyt näitä miesten ja naisten eroja, niin leffassahan se oli jotenkin niin semmoinen, se oli niin semmoinen niin kuin iso, että se on, tai niin kuin jotenkin sellainen, että miehillä se on niin kuin salia ja kaljaa ja rahaa silloin, kun Ken pääsi tänne oikeaan maailmaan. Hän näki, että tällaista se voi olla. Ja valta tuli siinä tosi vahvasti myös. Joo, ehdottomasti. Mutta onhan meillä, kyllä se edelleenkin on, musta tuntuu, että vaikka tämä on muuttumassa ihan hirveästi, mutta naisilla on paljon enemmän niitä ikään kuin sellaisia foorumeita tai paikkoja, missä he puhuu, missä heiltä kysytään, että mitä sulle kuuluu, miten sä voit, miten sulla menee. Että se on usein niin, että kun naiset kysyy sitä enemmän toisiltaan ja niin kuin istutaan alas ja jutellaan. Sitten miehillä se voi olla enemmän sitten tehdä jotakin. Että se niin kuin tapaaminen kavereiden kanssa tapahtuu tekemisen kautta. Niin sehän ei välttämättä kannusta siihen, että sä kohtaat niitä sun tunteita. Vaikka onneksi tässä on tapahtunutkin tosi paljon muutosta, että ei se aina suinkaan mene näin enää, onneksi. Ei, ja tässähän on myös se, että me hirveän helposti, me naisetkin, vaikka meillä on enemmän sitä tunnepuhetta ja kysytään sitä helpommin myös muilta ihmisiltä, niin mekin usein niin astutaan siihen ansaan, että kun multa kysytään, että mitä mulle kuuluu, niin mä rupean puhumaan siitä, mitä mä työssä tapahtuu, mitä mun perheenjäsenille kuuluu, minkälaisia, miten ehkä jotkut muut ihmiset, jotka mun elämässä liittyy tähän, että mä en välttämättä heti
niin kuin vastaa sieltä ihan niin kuin mun omasta maisemasta, koska meidän on niin helppo jotenkin niin kuin tulla niin kuin itsellemmekin näkyväksi sitä kautta, niin kuin, että mitä me niin kuin ollaan muille. Ja tietenkinhän se niin kuin vaikuttaa meihin, miten meidän läheiset voi esimerkiksi. Tai jos työ on tärkeää, niin kuin se meille molemmille on ihan törkeän tärkeää, siksi me tässäkin istutaan ja puhutaan työstä keskenämme, niin tietysti siitä niin kuin mielellään silloin niin kuin myös puhuu. Mutta tunteethan todella ne yleensä nousee tarpeesta siitä, että joku tarpeet tyydyttyy tai ei täyty. Että kyllä senkin, että sen tiedetään, että mikä se lähde sille tunteelle on, niin se vaatii usein sen, että sä oot niin kuin läsnä tässä hetkessä. Kyllä. Vähän myöhemmin varmaan puhutaan siitä niin kuin tästä Barbie-maailmasta ja siitä, että miten siellä esimerkiksi ei näy seksi ollenkaan. Tai ehkä se näkyy, mutta se niin kuin näkyy vähän eri tavalla. Mutta miten sä näet sit seksin suhteen stereotypioita? Minkälaisia oletuksia meillä edelleen näkyy? Ehkä sellaisia, mitkä saattaa estää sitä yhteydellistä seksiä ja nautintoa seksissä. Onko meillä vielä sellaisia stereotyyppisiä oletuksia naisen roolista, miehen roolista, se, että minkälaista jos me ollaan vähän kauemmaksi, tai siis sanotaan, että mä menen alkuun, ennen kuin se suhde on, niin kyllä siis mun työssä tulee tosi paljon esille nämä tämmöiset ulkonäköpaineet. No ne on tietysti Barbie-leffassakin yksi asia, mikä siellä täydellisessä maassa niin kuin tulee esille, mutta siis se, että onko mä oikein kokoinen, onko mä oikein näköinen, mitä musta niin kuin olisi ehkä niin kuin paranneltavaa. Ylipainoon tulevat asiat on paljon esillä. Se, että tuntuu, että ei voi löytää sen takia kumppania, kun kaikki etsii sitä jotenkin täydellistä ihmistä. Tai muuhun ulkonäköön liittyvät asiat. Nämähän voi myös ihmisillä, joilla on niin sanotusti täydellinen vartalo tai kasvot, tai että ne ovat niin kuin yleisten niin kuin standardien mukaan niin kuin hyvännäköisiä ihmisiä. Niillä voi olla ihan samoja paineita myös niin kuin tähän liittyen. Toinen, se on varmaan nuorempien ihmisten joukossa ehkä muuttunut, en tiedä, mutta ainakin mitä on keski-ikäisten uudella kierroksella olevilla ihmisillä on tämä, että voiko nainen tehdä aloitetta niin kuin asia, että vai pitääkö niin kuin odottaa tai että kauan pitää odottaa. Tulee sitten tämmöistä niin kuin pelaamista, että voiko vastata ja mitä pitää tehdä, että voi edistää sitä, että tämä niin kuin suhde menee eteenpäin. Jossain määrin voi myös olla jotain tämmöisiä niin kuin koulutukseen liittyviä asioita. Miehillä voi olla pituuteen liittyviä paineita tai koulutukseen liittyviä paineita. Me ollaan hirveän hyviä pointtaamaan erilaisia haasteita, ollaan me sitten mitä sukupuolta tahansa, että mitä meidän pitäisi olla. Ja sitten se helposti niin kuin unohtuu, että me ollaan niin kuin kaikki kuitenkin haavoittuvaisia. Ja todennäköisesti siellä maailmassa on sellaisia ihmisiä, joiden kanssa sä niin kuin löydät yhteyden, kun sä itse vaan niin kuin suostut jotenkin tulla näkyväksi siinä kohtaamisessa. Tunnistan kyllä ehdottomasti. Ja meillä on esimerkiksi sellaisia odotuksia, oletuksia, naisella voi olla miehellä, että miehen pitää olla niin kuin samaan aikaan sellainen herkkä ja haavoittuva, osata puhua tunteista, mutta silti semmoinen tosi voimakas ja jotenkin niin kuin suojeleva ja tällaista. Että sellaisia, niin kuin, ja toki monissa ihmisissä näitä ominaisuuksia onkin, mutta silleen, että saatetaan odottaa myös niin kuin sellaisia aika niin kuin isoja niin kuin ääripäitä. Kyllä. Joo. Ja sitten ehkä jos miettii ihan seksiä ja sitä, että minkälaisia stereotypioita, minkälaisia oletuksia ihmisillä voi olla seksissä, niin sitten mä mietin esimerkiksi tällaista, mikä on, niin kuin, mihin mä törmään tosi usein, on se, että miehen pitäisi ikään kuin tietää, mitä nainen haluaa. Eli miehen täytyy automaattisesti naisesta kyllä. riippumatta. Niin, koska kaikki niin. samat asiathan toimii kaikkien kanssa tietenkin seksissä. No tietenkään näinhän se ei ole. Mutta ikään kuin se, että sen pitäisi jotenkin sanattomasti ihmisen pitäisi pystyä lukemaan, että mitä sä haluat, ja sitten sen seksin pitää vaan toimia ja lähteä sellaisena yhteisenä kemiana. Ja mä huomaan, että erityisesti sellainen, että tosi moni, jos nyt me ollaan taas vähän ehkä liiankin tämmöisessä heteronormatiivisessa asetelmassa, mutta tosi moni nainen ajattelee, että ikään kuin oikea mies osaa lukea naista ja tietää, mitä nainen haluaa, ja osaa tyydyttää naisen ilman, että täytyy kertoa. Onko siis tätä, siis tämä on tämmöistä karseet jotenkin, tämä ajatus siitä, että olisi jotenkin semmoinen olo, että toisella on nyt niinku se
niin kuin ne taidot ja valta niin kuin tyydyttää minut. Niin jotenkin, ja mä vaan tässä niin kuin otan vastaan ja saan sitten orgasmeja tai jotenkin nautin ihan. Se kuulostaa jotenkin ihan kaheleelta. Niin. Ja siis tietenkin on paljon ihmisiä, jotka heittää tällaiset kaikkihan romukoppaan tai että heitä ei millään tavalla koske tällainen, mutta kyllä mä näen aika paljon sitä, että jotenkin semmoinen edelleen semmoinen ajatus siitä, että miehen pitää olla seksissä jotenkin se hallitseva, dominoiva, voimakas, nainen on sitten enemmän se alistuva. Tietenkin tässä on hirveästi vaihtelua, ei se aina mene kaikkien kanssa. Ei, ja joskushan seksi toimii ilman puhettakin. Niin, ja kyllä, että vaikka sä et edes tunne vielä tyyppiä, niin teillä vaan jotenkin niin kuin teidän toiveet ja tarpeet ja anatomiat ja heittäytyminen ja kaikki, niin kuin, miten se niin kuin energia niin kuin tiivistyy siinä, niin se vaan niin kuin, sen on parhaimmillaan niin kuin ihan upeata, mutta sen varaan ei voi niin kuin jäädä, että se olisi niin kuin ikuisesti niin samankaan tyypin kanssa, jos halutaan kehittyä siis siinä yhteisessä seksissä. Kyllä. Ja kun sen kuitenkin kaiken pitäisi lähteä siitä, että mitä sä itse oikeasti haluat, eikä mitä sä ajattelet, että mitä sulta ehkä nyt odotetaan tai mitä sä kuvittelet haluavasi. Että kun aika moni ihminen hän tekee seksiä miettimättä koskaan sitä, että minkä sellainen mä oikeasti oon. Onhan se kysymys, just se, mikä Barbie-leffassakin on, että kuka sinä olet? Kuka sinä olet? Kuka sä oikeasti olet, eikä niin, että kuka sä ajattelet, että sä oot tai sulta odotetaan, että sä oot, tai mikä se muotti on, mihin sut on laitettu. Mutta seksin suhteen me ihmiset me mietitään tätä ihan liian vähän, vaan me vaan toistetaan sitä, mitä me ollaan tehty joskus ja mitä me oletetaan, että ehkä meistä halutaan tai minkälainen mun kuuluu olla ihmisenä tai naisena tai miehenä. Ja sitten taas toisaalta ajattelen, että varsinkin pitkissä parisuhteissa, niin välillä on ihan ok olla varmaan sitä niinku suoritusseksiä tai sitä niinku rutiiniseksiä ja välillä sitten rakastellaan ja välillä sitten niinku himostellaan ja välillä voi olla pitkiä taukojakin. Että semmoista, kukaan ei varmaan niinku ehkä pysty semmoiseen tietoiseen seksuaalisuuteen niinku kaikkina aikoina. Niin samalla tavalla kuin me ei pystytä mihinkään muuhunkaan elämän osa-alueeseen. Ei työssä eikä ihmissuhteissa eikä harrastuksissa, että ne on muuttuvia ja niihin vaikuttaa kaikenlaiset asiat, niin samalla tavalla ne vaikuttaa seksiin myös. Että ei se ole mikään sellainen staattinen, täydellinen maailma, niin kuin Barbie-maailmassa, mihin ei koske niin kuin ne muut elämän lainalaisuudet. Joo. Kuka minä olen ja kuka sinä olet? Barbie-maailmassahan se molemmille, Barbille ja Kenille, oli niinku tosi annettu, että ne niinku jotenkin niinku suoritti semmoista tietenkin, mihin heidät oli luotu. Mutta kyllähän se näkyy täällä ihmismaailmassakin, että me eletään moni semmoista elämää jotenkin, mikä meille on niinku jo kotoa lähtien ehkä annettu, niitä niinku, että mitä elämällä pitää tehdä ja minkälainen koulutus pitää hankkia ja minkälainen kumppani ja mitä perhe tarkoittaa. Ja sitähän se tarkoittaa juuri, kun me puhutaan identiteettikriisistä, niin sehän on niin kuin se havahtumisen hetki siinä, että sä ekaa kertaa ehkä elämässä kyseenalaistat sitä, että kenen elämää mä elän, että onko tämä mun elämää. Ja onko mä niinku aidosti niinku kysynyt itseltäni, että haluanko mä tätä tai niinku, enkö mä halua tätä. Ja sitten jos tämmöinen kohta tulee vaikkapa sitten siellä parisuhteessa, niin siitähän on mahdollista päästä yhdessä eteenpäin, mutta se tarvitsee silloin niin yhdessä työskentelyä myös ja sitä semmoista niin sanottua parisuuden slangilla sanottua semmoista parisuhteen päivittämistä ja sitä, jotta siitä voisi niin saada mahdollisimman hyvän ja voisi päästä sen kanssa niin eteenpäin. Leffassa toki se oikea ihmismaailma päivittää heidän ajatuksiaan siitä, että mitä se hyvä elämä on ja sitten he tuovat niitä ajatuksia takaisin sinne Barbie-maailmaan ja siinä on sitten monenlaista kuohuntaa, kunnes sitten ehkä molemmat alkavat lähestyä sitä niin kuin uudenlaista päivitettyä minänsä. Niin. Mutta onhan se varmasti aika pelottava tilanne, että jos on parisuhteessa, no vaikka nyt mä en tiedä, että onko Barbie ja Kenin suhde parisuhde, mutta se, että mikä suhde se sitten onkaan, mutta se, että jos se sun läheinen ihminen, että kun hän muuttuu, kun hän ei olekaan enää sellainen, mitä hän on ollut aikaisemmin, hän alkaa oppia itsestään jotain uusia puolia ja alkaa elämään jotain uudenlaista, jollakin tavalla uudenlaista elämää, niin sehän voi olla kumppanille kyllä tosi pelottavaa. Se oli aika mielenkiintoista siinä, kuinka niin jotenkin
Barbille on koko ajan jotenkin selvää se, että ei tämä Ken on ihan kiva tyyppi, mutta hän ei nyt niinku, ihan niinku tässä ehkä niinku halua hengata sen kanssa. Siinähän on vähän niinku toisinpäin laitettu tämä, että se on tyttöjen illat, josta mies joutuu ulos, mitä voi ehkä niinku ajatella myös toisinpäin, että voisi olla niinku, no olihan siellä näitä poikien iltojakin sitten, mistä sitten naiset joutuu ulos ja siinä lopussa, no me sun kanssa usein, no ei usein aina tullaan siihen lopulta tulokseen, että se niinku vuorovaikutus ja se avoimuus on myös niinku vaikeista asioista on niinku tosi tärkeää. Ja siinähän sitten lopussa käydään näitä keskusteluja, että Kenillä kai on kuitenkin vähän niinku se jotenkin ajatus, että hänen pitäisi niinku jotenkin nyt olla parisuhteessa Barbien kanssa, mutta Barbie sanoo, että ei se käy, koska Barbiella on ihan oma suunnitelma siitä, että miten niinku elämä menee eteenpäin. Ja saa ollakin. Ei se parisuhde tarvitse olla se ainoa suunnitelma. Totta. Mitä sä mietit siitä, mua kiinnostaisi se niin kuin täydellisen maailman idea, mikä siinä leffassa oli. Eli se Barbie-maailmahan oli ikään kuin sellainen täydellinen, missä kaikki tapahtuu aina samalla tavalla ja kaikki säilyi muuttumattomana ja sellainen muutos oli kauhean pelottavaa. Niin mitä sä sellaisesta maailmasta ajattelet? Kuulostaako se jollakin tavalla tutulta? Muutos on kaikista meistä, kaikille meille pelottavaa ja herättää hankalia tunteita. Ja sen takiahan me haluttaisiin varmaan hirveästi niinku tarrautua semmoiseen niinku jotenkin, ainakin jotkut meistä semmoiseen maailmankäsitykseen jotenkin, että voisi niinku olla semmoista niinku tietynlaista kaavamaisuutta, johon meidän on helppo nojata ja niinku turvallista. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että elämä muuttuu koko ajan, ihmissuhteet muuttuu koko ajan. Ja kun me uskalletaan katsoa sitä muuttuvaa maailmaa, muuttuvaa itseämme, mikä nyt sitten tietysti jälleen kerran vie myös sinne, että myös me niinku itse muututaan se niinku ajatus siitä, mikä on hyvää elämää, mitä mä tarvitsen tässä vaiheessa elämältä, niin se on osa koko tätä kattausta. Eli mun mielestä se on hirveän niinku inhimillistä niinku, tämä niinku ajatus, niinku, että kaikki jatkuisi ikuisesti näin, mutta sehän on niinku fantasiaa kuitenkin. Niin. Niinhän se on, että meidän monillahan on esimerkiksi seksiin liittyvät muutokset tuolla tosi pelottavia. Että jos seksistä, no ensinnäkin ajatus on, monilla on sellainen ajatus, että tämän seksin kuuluu olla aina tällaista, tai että tämä menee aina näin, ja tämä menee aina samalla tavalla. Ja sitten jos siinä tapahtuu jotakin muutoksia, se muutos voi olla se, että ei olekaan enää seksiin liittyviä haluja, tai tulee vaikka erektiohaasteita, tai ei saakaan enää orgasmia, tai joku seksiasento tuntuu ikävältä, tulee kipuja, tai niin kuin vartalo muuttuu ja sitten se voi tuntua ihan tosi pelottavalta. Mehän haetaan seksistä tosi paljon sitä turvaa. Eli sellaiset tutut, samanlaiset asiat on turvallisia ja sitten kun se muuttuu jollakin tavalla, se voi olla tosi pelottavaa. Mutta sitten kun se muutos kuuluu siihen seksiin myös. No Barbie-maailmassahan sitä seksiä ei juurikaan näkynyt. Heillähän ei ole edes sukupuolielimiä. Se on hämmentävää, mutta sen on tosiasia myös. Niin on. Joo. Mutta sitten me myös haetaan seksissä usein sellaista täydellisyyttä. Että siellä pitää olla, sun pitää näyttää täydelliseltä, sun pitää kuulostaa täydelliseltä. Tuoksua, joo. Tuntua. Niin, kyllä sen pitää olla aina ihanaa ja ilotulitusta ja jotenkin suuria tunteita. Että kyllä niin kuin seksiinkin liittyy aika paljon niitä oletuksia ja stereotypioita siitä sellaisesta täydellisyydestä mikä on kyllä mikä on tosi rajoittavaa, eikä se ole millään tavalla inhimillistä eikä ole ollenkaan realistista, että koska seksihän on usein se on moninaista ja vaihtelevaa ja tosi värikästä ja välillä tylsää ja välillä tosi ihanaa ja välillä sitten kaikkea siltä väliltä. Että. Ja osalle ihmisille se on niin kuin ensisijainen rakkauden kieli, eli tullaan siihen, että se on se, millä mä niin jotenkin mittaan sitä, että rakastaako toinen mua yhä, että haluaako se mua seksuaalisesti. Kaikillehan ei näin ole, mutta osalle se sitä on. Niin, kyllä. Mutta elokuvan lopussa Barbie on menossa gynekologille ja sitä jäin tuossa nyt sitten pohtimaan, että saiko hän niinku ihmiseksi siirtyessään niinku vielä enemmän kuin elää vain ihmisten maailmassa, mutta se jäi nyt sitten ehkä arvoitukseksi meille, että jos ei Barbien kakkososaa tule. No miten sä, Marika,
jos sä saisit olla Barbie, ihan minkälainen vaan Barbie. Siellähän oli tosi, no silloin kun mä oon ollut lapsi, no mulla oli se trolli. Mä en muista, mä en tiedä minkälainen se Barbie oli, mutta kyllä mä vähän muistan siitä, että ei silloin ollut, silloin oli ehkä joku lentoemäntä Barbie saattoi olla ja ehkä sairaanhoitaja Barbie, jotakin tällaisia muistokuvia mulla on, mutta siellä ei ollut presidentti Barbia ja lääkäri Barbie, joo, sen mä muistan. Siellä oli tosi monenlaisia erilaisia hahmoja tässä Barbie-maailmassa, niin minkälainen Barbie sä olisit, jos sä saisit olla ihan minkälainen vaan? Jos mä saisin olla ihan mikä tahansa Barbie. Mä olisin varmaan niin kuin eräopas Barbie. Se, joka tykkää olla metsässä yksin, mutta myös seurassa. Ja joka saa kuunnella lintuja ja katsella puita ja muistuttaa, että se on usein paljon tärkeämpää, mitä me niin kuin itse nähdään, kuin se, että millaisena minut nähdään. Entäs sä? Mikäs Barbie sä olisit, jos sä saisit päättää? Me ollaan kyllä tässäkin asiassa aika täydellinen mätsi. Voitaisiin tässäkin Barbie-maailmassa perustaa yhteinen yritys, koska mä haluaisin olla meribiologi. Mä olisin meribiologi Barbie, jolla olisi semmoinen alus, se on tutkimusalus, ja sitten meribiologi Barbilla olisi tietenkin kaikki sukellusvehkeitä, se pääsisi sitten välillä sinne sukeltamaan kalojen kanssa ja ihmettelemään sitä vedenalaista maailmaa, niin eräopas Barbie sopisi tähän maailmaan kyllä tosi hyvin, että tervetuloa vaan mun alukselle. Tämä on nyt kyllä jännä juttu, että meillä on nyt kuitenkin tämä niinku yhteinen vastaanotto ja yhteinen tämän hetken ammatti, niin ei sitä tiedä, mitä tässä vielä kehittyy tulevaisuudessa, kun tuli nyt tätäkin asiaa esille. Kyllä. Ja kyllä mä tosi mielellä on myös tämä terapeutti Barbie myös, mutta tässä haavemaailmassa mä en sitä nyt valinnut. Okei. Joo, olisin voinut olla minäkin terapeutti Barbie. Onkohan semmoista? Sä olisit voinut olla myös kirjailija Barbie. Kirjailija Barbie, kyllä. Mä voisin olla juoksija Barbie. Joo, kouluttaja Barbie. Niin. Kyllä. Joo. Sörkänfriidu Barbie. Joo.